olemme live-tilassa. Yeah. Ja vieraani rintalihakset näkyvät tästä vinkkelistä oikein hyvin. Yes. Me olemme siis valmiita, kunhan meikä tulee täältä potkimasta pöytää, niin päästään rakentamaan kestävämpää yhteisöä, yhteiskuntaa. Onko se mahdollista? On se mahdollista, mutta se on nimenomaan tälleen yhdessä. Hienoa tulla tänne Karjalohjalle ja puhua tästäkin aiheesta, koska ollaan ratkaisujen äärellä. Ja meidän pitääkin katsoa sinne kestävämpään tulevaisuuteen yhdessä, just tällä tavalla. Ihan mahtia. On kyllä jännä aihe ja jotenkin tuntuu, että se mihin sulla on osaamista ja ammattitaitoa, mikä on hyvin vahvasti tuolla rakentamisen kentällä, niin tuntuu, että itsellä on niin paljon mielikuvia ja myös semmoista epäselkeyttä, että mulla ei oikein semmoista selkeää kysymystä, että mistä lähtee liikenteeseen, varsinkin kun otettiin tälleen spontaanilla, tehdäänkö tämmöinen, tehdään, yes, alustuksella. Niin. Mutta anna jotain semmoista pureskeltavaa, että mitä sulla tulee mieleen, jos puhutaan vaikka rakentamisen maailmasta ja sitten tuodaan tämä kestävämpää yhteisö, yhteiskunta-ajattelua, niin mitä meillä olisi hyvä miettiä tässä? No se lähtökohta on aina se, että miten paljon luonnonvaroista sitoutuu rakennettuun ympäristöön. Se on noin puolet kaikista käytetyistä luonnonvaroista. Eli puhutaan ympäristön kannalta äärimmäisen merkittävästä asiasta. Ja kun meidän on rakennettavasti kestävämpää tulevaisuutta, niin me jo saatamme ne rakennusmateriaalit, kaikki luonnonmateriaalit kiertämään paremmin. Ja rakennettu ympäristö on siinä hyvin keskeisessä roolissa. Että jotenkin tässä hyvinvoinnin keskellä ehkä se niin rakennetun ympäristön merkitys meidän hyvinvoinnin kulmakivenä pääsee usein unohtumaan. Siinä käy vähän samoin kuin sen ruoan kanssa, jota saa sieltä kaupasta. Me ollaan niin totuttu siihen, että meillä on lämpöiset ja turvalliset ja terveelliset kodit. Ja sitten jos meillä vähän on jossain jotain murhetta, niin sit siitä saa isoja otsikoita, kun katsoo kokonaisuutena, että miten laadukas rakennettu ympäristö meillä on. Joskin meidän pitää sitä yhdessä kehittää, vähentää niitä neitsellisten luonnonvarojen käyttöä ja ymmärtää sen keskeinen merkitys, kun me rakennetaan sitä kestävämpää tulevaisuutta, että miten me tulevaisuudessa asutaan, missä me käydään töissä, minkälaista sitä yhteiskunta muotoutuu. Että ollaan ihan todella perustavaa laatu olevan asian kanssa tekemisessä. Siksi minäkin sitä työkseni teen, koska haluan sitä parempaa, rakkaudellisempaa, kestävämpää tulevaisuutta rakentaa, niin olen sillä rakennusteollisuudessa, koska siellä ollaan tätä yhteiskuntaa kehittämässä ja muuttamassa. Että kysy ihan mitä vaan, keskustellaan siitä laajasti, koska tässä on tosi monta näkökulmaa, jotka usein julkisessa keskustelussa unohtuu, että toivottavasti niitä nousee tänään esiin. Hmm. Yksi semmoinen näkökulma, mikä itsellä on jotenkin, en väitä mitenkään tietäväni kokonaisuutta, mutta sanotaan, että semmoisia oivalluksia on alkanut tulemaan siitä, että jos katsoo vaikka meidän metsiä, että mun ymmärryksen mukaan, niin hyvin pitkälle tuossa 1500, 600, 700, 800-luvulla, niin alettiin tosi paljon käyttää niitä meidän metsiä, ja sitten se luonnonvarainen metsä alkoi häviämään. Kyllä. Koko ajan enemmän ja enemmän, 1800-luvullakin ihmiset oli huolissaan, että riittääkö meidän metsät siihen, että miten paljon me käytetään. Ja sitten jos jotenkin tullaan siihen, että miten sitä hyödynnettiin silloin, ja nyt tullaan tähän päivään, kun kaikki tietää sen, että kuinka valtava vaikka teknologinen kehitys on tämän lisäksi tapahtunut. Ja sitten jos miettii vielä siihen, otetaan tähän soppaan, tämä on tämmöinen aivokokeilu, en tiedä tuleeko tästä mitään järkevää, mutta jos miettii sitä, että sitten tuli justiinsa sota, silloisen 39 vuonna alkaneet sodat sun muut, niin sen jälkeinen kaikki jälleenrakennus ja kaikki, kun meillä oli velkaa, sotavelkoja, mikä on aika hämmentävä ajatus, että meitä vastaan hyökätään ja sitten me ollaan velkaa sille, joka hyökkää, mutta ei mennä siihen. Mutta just se, että mitä se sitten aiheutti, oli se, että just me hyödynnettiin entistä enemmän just talous- ja teho-näkökulmasta meidän metsiä ja saatiin sitä talouttakin nouseen siitä kulmasta. Niin missä kohtaa me ollaan nyt menossa? Eletäänkö me edelleen sitä aikakautta, että nyt vaan se niinku talousajattelu ja metsät on yhtä kuin rahaa, vaan jos miettii siitä rakentamisenkin näkökulmasta, niin tässä oli isoja ajatuksia, eikä mitään tällaista punaista lankaa, mutta miten sä määrittelisit, että missä kohtaa me ollaan nyt? Taitekohdassa. Hyvä, kun nostit tuon asian esille. Eli Suomi on elänyt metsäteollisuuden viennistä aina sieltä tervanpoltosta näihin päiviin asti. Ja sen merkitys meidän hyvinvointiyhteiskunnan rahoituspohjassa viennissä on edelleenkin merkittävä. Mikä siinä on harmittavaa, että me ollaan aika lailla sellainen kehitysmaa, että me viedään sitä peruslankkua ja sitä sellua, kun meidän pitäisi pystyä sitä jalostusastetta nostamaan. Me ollaan kuitenkin tämmöinen johtava hyvinvointivaltio, että siinä on meillä paljon tekemistä, että me muutettaisiin sitä, mitä me jalostetaan meidän hienoista metsistä.
me ollaan niin kuin kulminaatiopisteessä myös sen suhteen, että miten ne metsät kasvaa. Tämä ilmastonmuutos nostaa meille lämpötiloja ja metsät kasvaa, mutta sitten kun me ollaan pohjoisella havumetsävyöhykkeellä, niin tiedetään, että kuusen elinolosuhteet heikkenee ja kuusimetsien tuhot lisääntyy. Tämä haastaa meidän biodiversiteettiä ja meidän metsiä, tämä ilmastonmuutos sillä tavalla. Se ei automaattisesti tarkoita sitä, että no meidän metsät kasvaa enemmän, me voidaan hakata niitä enemmän. Ja julkisessa keskustelussa, niin kuin tässä talousnäkökulmassa, mitä toit esille, on koko ajan pinnalla se, että on vaan se talouskasvu ja lisää ja lisää ja lisää. Ja me tänään keskustellaan siitä, että miten se saataisiin niin, että me aina keskustellaan kestävyys edellä, eikä vaan lisää edellä. Että just tässä, että vaikka nyt miettii rakentamisen näkökulmasta, metsien hyödyntäminen puurakentamisessa, siitä puhutaan, että pitäisi vaan puu joka paikkaan. Mutta kun se tarkoittaa sitä, että meidän pitää hyödyntää niitä metsiä, ja onko meillä varaa, että kun meillä nyt on vähän käymistilaa tässä meidän kestävien hakkuutasojen laskennassa, että mikä se on se Suomen todellinen kestävien hakkuiden taso, että meillä on maailmanluokan metsähoitoa ja jatkuvaa tutkimusta sen ympärille, ja sitä pitääkin kehittää. Mutta se, että miten me tästä suuntaudutaan tulevaisuuteen, niin siihen tarvitaan tätä yhteistä keskustelua, koska me ollaan semmoisessa nivelvaiheessa miettimässä, että mitä se on se Suomen tulevaisuuden vienti, miten me rahoitetaan tämä hyvinvointiyhteiskunta, minkälainen rakennettu ympäristö me muovataan, mikä on puurakentamisen osuus siinä, ja esimerkiksi, että miten me saadaan rakennetun ympäristön puutuotteet kiertämään, koska tällä hetkellä rakentaja harmittaa se, että meillä sille puulle on tosi vähän kierrätysvaihtoehtoja, kun se puretaan. Se menee pääosin polttoon. Joo, yksi semmoinen iso teema, mikä just nousi ennen kuin toit koko sanan esiin, niin jos miettii sitä, että ihan tällaista luonnon kiertokulkuakin, että siellä harvoin luonto ymmärtää käsitettä jäte. Että se on niinku aina se, että joku kasvaa, joku kuihtuu, mutta aina joku syö, joku ravitsee itse itsensä, kasvaa, kehittyy, kunnes se taas menee jollekin toiselle elämänmuodolle. Että on se sitten, että pieniä eläimet syö vähän isommat ja niitä taas meillä vähän isommat. Ja sitten taas kun ne kuolee, niin saattaa olla haaska, sit saattaa olla maaperästä sieniä, lahottajia ja kaikenlaisia pikkueliöitä, jotka sitten kierrättää nämä. Ja sitten tuntuu, että meidän koko, ei nyt koko, mutta hyvin suuresti tämä meidän aikakausi keskittyy siihen, että sä ostat se uuden iPhone-puhelimen, sä käytät sen ja sitten se on jätettä. Sitten meillä on jätekäsite. Että se jotenkin tuntuu, että se on hyvin semmoinen lineaarinen, suoraviivainen. Sen sijaan, että me otettaisiin luonnostomallia. Ja jos miettii vaikka permakulttuurin periaatteitakin, niin sielläkinhän se kierto on hyvin vahvassa. Että miten tämä niin kuin voisi enemmän näkyä sitten tässä? Koska voisin kuvitella, että rakentaminenkin tulevaisuudessa kenties on sitä kohti menossa, jos se haluaa olla kestävällä pohjalla. Että siinä jotenkin huomioidaan se kiertävyys. Onko mitään järkeä tässä? Kyllä. Me tarvitaan tähän lainsäädäntöä. Sitä tuleekin sitä sekä EU- että kansalliselta tasolta. 70% kierrätysvelvoite tulee rakennusalalle. Äärimmäisen tervetullut. Täytyy saada kiertämään se materiaali, koska meillä on tässä ollut tämmöinen hyvin lyhyt noin 100 vuoden ajakajakso meidän historiassa. Että tosiaankin ollaan tehty just noin, että ollaan otettu se neitsellinen luonnonvara, jalostettu se ja käytetty vähän aikaa ja sitten dumpattu se jätteeksi. Ja avaruuteen näkyy Kiinan muuri ja meidän kaatopaikat. Että se niinku, ne on suurimpia luomuksia, mitä me ollaan saatu tällä täysin kestämättömällä kulutustavalla. Että tulevaisuudessa me ruvetaan avaamaan ne kaatopaikat, että me otetaan ne materiaalit sieltä käyttöön, mitä sinne on dumpattu, koska emme voida ottaa enää niitä neitsellisiä. Että tämä täytyy saada yksinkertaisesti muuttumaan ja se meidän ajatus siitä, että se uusi ja kiiltävä on hienoa, on muutettava siihen, että se käytetty, jo historian omaava, vaikka rakennus, niin se on usein hienompaa ja yleensä hienompaa kuin se uusi. Miten se saadaan käyttöön, miten me saadaan meidän kulutustottumuksia muutettua, niin puhutaan äärimmäisen isoista asioista, että mielenkiintoista katsoa, mitä keskustelu menee. Joo, ja jotenkin itselläkin mietityttänyt, tai tuossa tänäkin aamuna ennen kuin laitettiin rekki päälle ja vähän sivuttiin aihetta, niin jotenkin hauskaa se, että itsekin keskittynyt yli 20 vuotta siihen terveyteen, hyvinvointiin. Ja se on keskittynyt tosi paljon siihen, että mitä minussa tapahtuu. Miten se minun testosteroni, miten se minun kortisolitasot, miten se minun ruokavalio, liike, rentoutuminen, hengitysharjoitus. Se on tosi silleen tietyllä tavalla yksilökeskeinen ollut. Mullakin se ajattelu pitkään. Ja sitten jos miettii sitäkin, että nyt kun me ollaan tässä niin kuin talossa ja me pidetään tätä itsestäänselvyytenä, että mulla on tässä yleensäkin talo,
Että se on niin jotenkin lähellä tämä. Ja sitten jos miettii sitä, että kuinka suuresti tämäkin sisäilma vaikuttaa mun terveyteen. Mm. Se on niin kuin kaikki alkaa ymmärtää, että nämä on suurimpia vaikuttimia siihen. Että jos sulla on vaikka koko ajan sellainen talo, missä on pelkkää muovihöyryä tai sitten vaikka homettakin, mitä sä koko ajan hengität, niin sitten se meidän ekosysteemi, joka täällä sisällä on, niin se ei ole suljettu, vaan se on avonainen ja se käy koko ajan niin kuin kommunikaatiota tämän ympäristön kanssa. Et jotenkin alkaa tulemaan koko ajan sellainen fiilis, että myös nämä itsestäänselvät asiat, niin kuin vaikka se, että missä me asutaan, niin alkaa nousea aika isoiksi teemoksi. Ihan siitä siis hyvinvoinnin näkövinkkelistä, puhumattakaan taloudellisista ja mistä ikinä ulottuvuuksista mitä onkaan, niin se on jotenkin tosi kiehtova, että merkittävä asia ainakin meikäläisen näkövinkkelistä. Ja voisin olettaa, että sinunkin kun olet sillä alalla töissä, toivottavasti. Todellakin on, ja upea hyvä energian koti tänne, oli hienoa tulla juttelemaan näin syvällisiä, että se hienosti laajenee tuo sinunkin ymmärrys just siihen, että kun itse aina on nähnyt ne kokonaisuudet ja haluaa tämän henkisen polun, tietoisen polun lisäksi kehittää sitä koko yhteiskuntaa, tuoda sitä rakkauden sanomaan, sitä yhteistyötä sinne eri toimijoiden välille, että tultaisiin yhteen ja etittäisiin sitä kultaista keskitietä, vaikka niinkin vaikean asian kuin sisäilman. Nostit semmoisen äärimmäisen herkän aiheen esille, josta käydään hyvin kärkästä julkista keskustelua, vaikka virallisesti semmoista, kun sisäilmasairaus ei ole olemassa, vaikka ihmiset oirehtiikin, että kun kyse on kuitenkin kokonaisuudesta, että ihan oikea lähestymiskulma sinulla on, että siellä on kuitenkin aina ne yksilöt taustalla. Että meillä ei ole semmoista, sen etenkin ei ole sisäilmasairautta, koska ei ole sellaista olosuhdetta, jossa kaikki ihmiset oirehtii samalla tavalla. Mm. Vaan se on aina yksilöllistä. Siihen muovimaton VOC-päästöön ihmiset reagoivat yksilöllisesti, toiset äärimmäisen herkästi ja toiset ei juurikaan mitenkään. Niin me tarvitaan semmoista kultaisen keskitien määrittelyä siihen. Mutta sanoit sen, niitä avainjuttuja, että me tarvitaan hengittäviä rakenteita, me tarvitaan mahdollisimman luonnonmukaisia materiaaleja, me tarvitaan semmoisia rakenteita, jotka antaa anteeksi tätä ilmastonmuutosta, viistosadetta, lämpötilojen vaihtelua. Ja se löytyy se ratkaisu sieltä, kuitenkin sieltä luonnonmukaisesta, ihan samoista resepteistä, kun se löytyy se yksilöllisen hyvinvoinnin avaimet, mitä sinä opetat. Eli ei näy nyt niin erilaisia juttuja, mittakaava on vaan eri. Mutta siellä on myös samoja lainalaisuuksia. Hienoa, että tämä laajenee tämä sinun juttu. Ja olen ymmärtänyt tulevassa kirjassa, niin siellä on tosi paljon tätä näkökulmaa, mikä on äärimmäisen kiehtova. Pelkästään teikeltä lainattuja lauseita sillä ei lue, että no, kuulostapa tutulta. Tämä on hyvä keskustelu. Ja totesinkin, että kun tämä on minunkin työtä, tänään ihan normaali työpäivä keskustella rakennetusta ympäristöstä. Hienoa, että pystyy tekemään sitä tässä ympäristössä. Mutta itse rikastun myös, koska ihan yhtä lailla se rakennetun ympäristön ympärillä käytävä keskustelu kaipaa uusia sävyjä. Sitä täytyy käydä monesta näkökulmasta ja sitä leimaa liikaa se yksioikoisuus, että rakennettu ympäristö pelastetaan sillä, että kaikki tehdään puusta. Ja sisäilmaa en ole vielä kuullut niin kuin sitä ratkaisua, että mikä se on se. No, se kuivana pitäminen on totta kai niin kuin tärkeä juttu, mutta että niin kuin niitä yksinkertaistetaan, vaikka rakennettu ympäristö on äärimmäisen monimutkainen muuttujien kokonaisuus, jossa jokaisella yksilöllä on vielä omanlainen paikkansa, että täytyykin ottaa se kokonaisuus huomioon, ja siinä nivoutuu yksilö ja yhteiskunta semmoiseen hienoon vaikutuspiiriin kesken. Hmm. Voitaisiko me jotenkin rakentaa tämä nyt vasta pomppaa tämä ajatus, mutta jos miettii sellaista, mä tykkään tosi paljon paikallisuudesta, lähiruuasta, tällaisista Kyllä. teemoista, niin sitten jotenkin jäin miettimään tuossa, että olisiko se mahdollista, että me rakennettaisiin se meidän yhteisö, yhteiskunta jopa lähialueen materiaaleista. Onko se, niinku, vai onko se utopiaa tässä vaiheessa? Ei, kyllähän se on katsottava. Jos katsotaan ympäristötavoitteita, niin ei me korjata Suomen hiilineutraaliksi sillä, että me tuodaan ulkomailta tuotteita, jotka on päästäneet siellä tuotantomaissa paljon, ja sitten katsotaan, että no, sit me ollaan hiilineutraaleja. Vaan se on katsottava rehellisesti se kokonaisuus, ja siinä on ratkaisu se, että mitä lähempänä me tuotetaan se ruoka, sitä vähemmän sen kuljetukseen sitoutuu päästöjä. Ihan samalla tavalla ne rakennusmateriaalit. Ehkä maanrakentamisessa on luonnollisinta, että puhutaan massatasapainosta. Pyritään siihen, että vaikka tieleikkauksessa, kun leikataan jotain harjua, niin täytetään sillä joku notkelma. Niin tämä sama ajatus, että vaikka nyt kun tämä rakennettu ympäristö muuttuu, kaupungistuu, meiltä syrjäseudulta tulee, ne hiljenee väkisinkin,
niin tästäkin keskustellaan, että onko se niin. Siinä on myös toista näkökulmaa, ja korona on siirtänyt myös muuttoliikettä terveesti myös takaisin väljemmille seuduille. Mutta just se, että saataisiin, jos meillä on joku vanha rakennus, niin myös saataisiin siirrettyä sen materiaalit uuteen. Mahdollisimman läheltä, että me muovattaisiin sitä rakennettua ympäristöä kierrättämällä. Minusta oli hienoa, kun me tulin tuolta pohjoisen vaellusreissulta, niin siellä siirrettiin toisen paikkakunnan koulua uudelle paikkakunnalle, kun se oli tehty tuota tilaelementeistä. Se siinä on yksi, siinä näkyy tulevaisuus se, että kun tämä yhteiskunnan muutos kiihtyy, niin myös rakennettu ympäristöä pitää ajatella uudella tavalla. Ja siirrettävät rakennukset on yksi ratkaisu tähän näin. Että niitä voidaan siirrellä vaikka lähipitäjältä toiselle pitäjälle, jos se tarve muuttuu, jos ne on liikuteltavia. Että sitä ei aina rakennetakaan kiinteäksi yhdelle paikalle. Että siinäkin on semmoinen ajatuksen muutoksen paikka. Ja pureta sitten hillittömillä laitteilla, jotka vaatii vielä omaa energiaa. Juuri näin. Tämä on kyllä tosi kiehtovaa ja jotenkin tuossa fiilistelin myös sitä, että kun sanoit ja mainitsit, että kaupungistuminen on tapahtumassa ja on toki tapahtunut. Muistaakseni 2008 WHO määritteli, että silloin oli eka kertaa ihmisen historiassa, kun asui enemmän ihmisiä kaupungeissa kuin maaseudulla. Et kuitenkin niin meidän elämän aikana on se niin taitekohta ollut ja todennäköisesti sitä kohtihan se menee entisestään, että on isompia yhtenäväisiä alueita, jotka pyrkii sitten varmasti tarjoamaan sen, mitä nykyihmiset kaipaa, niin miten sä jotenkin näkisit sen, että koska itsellä on, ja hyvä pohjustaa sen verran, että mä en tiedä, mutta mulla on semmoinen mielikuva, että hirveästi ei välttämättä mietitä semmoisen niin kuin pitkän aikavälin järkevyyttä, että se on ehkä enemmän semmoista lyhyen aikavälin nopeaa, että saadaan tuotot, saadaan ihmisille asuntoja, saadaan sitä, tätä, tota, ja sitten jätetään se siihen. Että puuttuu ehkä semmoinen pitkän aikavälin 200-500 vuoden ajattelu, että miten tämä rakennus vaikka voi 200 vuoden päästä. Koska sitten niin kuin itsekin, missä on pitänyt miesten viikonloppuja paljon Joutsassa, niin sielläkin semmoista 1500-luvulla eläneistä puista tehty pirtti edelleen siellä pystyssä, niin siinä on vähän eri skaala, kun sille mietin niin kuin monia näitä nykyasuntoja, että onko nämä niin kuin 100 vuoden päästä niin kuin olemassa, niin mitä tästä herää? No just tuo, mikä oli ennen itsestäänselvyys, että ne hirret vanhasta rakennuksesta voitiin käyttää uudestaan, ne siirrettiin. Meillä on valtavasti siirrettyjä hirsirakennuksia. Meille tulee meidän lainsäätäjäkin luo onneksi nyt lainsäädäntöä, että me ruvetaan määrittämään rakennusten hiilijalanjälkeä. Ja siinä täytyy ottaa myös huomioon sitä, että miten se rakennus sitten sen elinkaaren päässä, miten sille käy. Otetaan myös ne päästöt sieltä huomioon ja kiinnitetään siinä alkuvaiheessa jo siihen huomiota, että me saataisiin siellä loppupäässä hyödynnettyä enemmän sitä rakennuksessa olevia materiaaleja. Se rakennustekniikka, mitä me ikinä sitä tehdäänkään, niin täytyy ajatella just noin. Täytyy löytää se pitempi skaala siellä. Olet ihan oikeassa siinä, että edelleenkin tämä kuluttaminen, meidän elämäntyyli, kaikkihan on nyt liian lyhytnäköistä. Meidän on mietittävä asioita pitemmällä ja laajemmin, ja se on kaupunkiympäristösuunnittelussa ja asumisen suunnittelussa, rakentamisessa. Rakennukset suunnitellaan 50 vuodeksi pääasiassa, poikkeustilanteessa 100 vuodeksi. Ja kun katsoo sitä 50 vuotta, niin se on kyllä liian lyhyt. Että on hyvä, kun nostit tuon 200 vuotta. Että rakennuksen pitäisi kestää se 200 vuotta, kun se rakennetaan ja pidetään hyvin, että se ylläpidon merkitys korostuu. Se vaatii uudenlaista ajattelua. Ja sitten puhuit tuosta kaupunkirakenteesta, niin sitten kuitenkin kaikessa tässä tavoitteena se, että se kaupungistuminen on ympäristön kannalta hyvä asia. Eli se, että me asutaan mahdollisimman tiiviisti, että se kaupunkitaajamarakenne ei laajene, että luonto saa olla luontoa ja ihmiset keskittyy mahdollisimman tiiviisti, niin se on vaan hyvä asia. Jos on kriittisiä äänensävyjä asumisneliöiden pienenemisestä kaupungeissa, mutta kun se on ympäristön kannalta hyvä asia. Että edelleenkin mitä tiiviimmin me asutaan, eli ei palatseja. Ei palatseja. Ei sitä kohti, vaan nimenomaan se semmoinen. Miettii, että katsoo, miten tiivisti alkuperäiskansat on, miten luontoa kunnioittain ne on eläneet. Niin kyllä me palataan siihen viisauteen, siihen semmoiseen samanlaiseen yhteyteen. Mutta me tarvitaan sitten se meidän luontoympäristö sinne kaupunkiin, eli kaupunkisuunnittelun merkitys korostuu. Ja
Ja siinä meillä on vielä paljon tehtävää ja sekin on yksi sellainen keskeinen kehityskohta, että miten me luodaan sitä viihtyisää kaupunkiympäristöä, kun ihmiset tulevaisuudessa entistä enemmän siellä elää. Ja toivottavasti sen 200 vuotta kestävissä rakennuksissa ja pitempäänkin kestävissä rakennuksissa, joka on kerralla suunniteltu hyvin. Väistämättä saattaa lähteä pikkusen laukalle tämä, mutta se varmaan lähti eka lauseesta ja niin annetaan mennä. Jotenkin mietin sitä, että mun näkemys on se, että me eletään aika semmoista pirstaloitunutta aikaa. Että jos miettii sitä, että hetki sitten vielä tykkäs tai ei, niin ihmiset oli tosi lähellä toisiaan. Oli se oma kyläyhteisö, oli siinä, että oltiin tekemisissä pienen joukon kanssa ja jengi tunsi huomattavasti enemmän. Ja varmasti ei ollut kaikille mieluisa tilanne, mutta se oli kuitenkin asia, mikä oli näin. Ja sitten nyt me eletään siinä ajassa, että todennäköisesti esimerkiksi mä en, ei mulla ole mitään hajua, että kuka tämän talon on rakentanut. Että siinä on semmoinen heti erillisyys siihen, että jos mä mietin sitä, että se, joka rakentaa vaikka tämänkin talon, niin tuskin se miettii vaikka mun lapsen lapsia tai jopa heidän lapsiaan. Ja sitten jos jossain vaiheessa on ollut se, että hei, tässä on tämä meidän yhteisö, tässä on tämä meidän suku, rakennetaan silleen, että meidän lapset asuu täällä, heidän lapsen, ehkä heidänkin lapset. Että siinä on ehkä katsottu myös eri näkökulmasta sitä, että miksi me tehdään sitä, mitä me tehdään. Ja nyt tuntuu, että jotenkin monessa on haaste se, että joo, mä voin hyötyä tässä ajassa resurssien käytöstä, mutta se on itse asiassa mun lapsilta poissa. Ja jos mä en löydä yhteyttä siihen, niin se ehkä motivoi mua itsekäänpään käyttäytymiseen. Ja totta kai joku voisi sanoa, että sekin on itsekästä miettiä omia lapsiaan. Joo, osittain onkin. Mutta silti se tuntuu jotenkin kivemmalta suunnalta miettiä muutakin kuin pelkkää omaa itseä, että miten täällä tulevaisuuden sukupolvet esimerkiksi, pääseekö ne näkemään esimerkiksi sellaista mettää, luontoa, mitä me ollaan nähty. Ja mekin ollaan nähty jo tosi pieni osa siitä, vaikka mitä meidän isovanhemmat näki, milloin oli vielä enemmän sitä laajempaa aarniometsää esimerkiksi. Tämä on niin kuin kiehtova. Tämä on arvoisa. Ja tuosta helppo lähteä rakentamaan. Oli taas vähän pitkä puheenvuoro, pikkusen laajalla kaaroksella, mutta lähdetään vaikka sieltä just sieltä, taas niin kuin hienosti otit sieltä sen meidän lähimenneisyydessä. Meidän isovanhemmat oli niitä, tai no siis mun isä oli maanviljelijä, että se tuotti perunat koko kylälle. Ja sitten oli niitä kalastajia, jotka kierti ja kun ne kalasti, niin meillekin ostettiin se kala sieltä kalakauppialta, joka ajoi pihaa ja kylä auttoi toisiaan. Et itse on kasvanut siinä semmoisessa ympäristössä, jota kohti meidän täytyy mennä. Eli tämä tämmöinen itsekeskeisyyden jotenkin semmoinen illuusio toisista riippumattomuudesta, koska meillä on tämä katto pään päälle, ja kun ruoka tulee kaupasta, näinhän se on, niin, niin se on päässyt unohtumaan se, että mikä voimavara siinä yhteisössä on, että kun me ollaan täällä kuitenkin toisiamme varten ja toisiamme auttamassa, ja meillä on jokaisella se oma paikka, ja tämä tämmöinen yleinen pahoinvointi ja erillisyys, mikä meillä on, niin isosti johtuu jo pelkästään niin kuin sen asumisympäristön pirstaloitumisesta, että se sehän on meille aina kriisi yksilölle, kun me muutetaan toiselle paikkakunnalle. Just tulin suoraan tänne tuomasta tytärtäni Tanskaa opiskelemaan, että se on käytännön esimerkki siitä, että lähdetään ihan toiseen maahan. Se on nykyään mahdollista, mutta samalla se rikkoo sen yhteisön, joka on ennen niin kuin aina nojannut siihen, että ne isovanhemmat on asunut siinä, ne on auttanut lastenhoidossa ja se yhteisö on ollut se voimavara siinä. Mutta tässä on varmasti se, kun miettii nyt vaikka tätä Karjalohjaa, että mihinkä suuntaan tätä pitää kehittää ja missä se on se voimavara näissä pienemmillä paikkakunnilla tulevaisuudessa. Se on nimenomaan siinä ainutkertaisessa yhteisöllisyydessä, mutta niin se on myös siellä kaupunkiympäristössä. Että ihan yhtä lailla siellä se viihtyisä asuinympäristö syntyy siitä, että me luodaan sinne kaupunkiympäristöön niitä yhteisöllisiä paikkoja ja on sitä viheraluetta, jonne ihmiset kokoontuu hakemaan sitä luontoyhteyttä, joka me kaikki tarvitaan siihen meidän hyvinvointiin. Ja nyt me unohdin sitten sen sinun puheen loppuosaan, kun me keskityin niin tuohon noin, että siinä oli. Se on tosi tärkeää, mitä nostat esille. Hyviä asioita nousi. Joo, ja yksi, mitä itse olen pohtinut, että onko se silleen suunta, mihin mennään, jos halutaan silleen kunnioittaa luontoa enemmän, no, on ihan yksinkertaisesti se, että ollaan enemmän paikallaan. Että ei niinkään koko ajan, niin kuin mäkin olen 40 maassa reissannut, mikä on niin kuin 39 maata enemmän kuin isäni kävi. Joo, näin. Et se kertoo siitä, että miten nopea se muutos on ollut. Niin onko se tulevaisuuden suunta sitten se, että luodaan oikeasti niin paljon viihtyvyyttä niihin lähiympäristöihin, niihin lähikyliin, missä itse asuu.
Että sulla ei periaatteessa ole juuri tarpeita mennä muualle, mikä vähentää sitten kaikkea sitä liikennettä, vähentää sitä, että koko ajan pitää havitella tuolta, vaan voi oikeasti löytää tyytyväisyyttä siitä lähiympäristöstäkin. Niin, vai onko se vaan semmoinen mun I believe in miracles tyylinen ajattelu, että John Lennonin kanssa laulellaan Imagine-biisiä täällä. Mutta onko siinä mitään todenperää, että voidaanko me mennä tuommoista kohti? Koska se vaatii myös aika paljon mindsetin muuttamista, että hei, nyt kun mä en voikaan mennä Balille, hei, nyt kun mä en voikaan sieltä Etelä-Amerikasta tuotuja herkullisia avokaadeja nauttia tässä koko ajan, niin musta tuntuu, että siihen jotenkin liitetty niin paljon luopumista, että nyt mulla pitää luopua, eikä nähdä sitä, että mitä se lähiympäristö voi tarjota itsessään. Siksi minä puhun siitä rakkaudesta, koska se auttaa näkemään, mitä siinä lähellä oikeasti on. Puhut äärimmäisen isosta asiasta. Tuo vaatii meidän arvopohjan uudistamisen, että me nähtäisiin eri tavalla se rikkaus, mikä meidän lähellä on. Meillä ei maailman puhtain luonto. Aivan upea maa. Ja siltikin tämä tämmöinen egoistinen maailmankatsomus niin usein näkee sen tuolla jossain sitten sen hienouden, jota halutaan lähteä katsomaan. Et kyllähän valitettavasti se kehityssuunta on nyt, kun elintaso nousee, niin sehän tarkoittaa sitä, että ihmiset liikkuu enemmän ja ne matkustaa enemmän. Että ihminen haluaa käydä järeissä tai ja ok, itsekin tykkään ihan siitä samasta asiasta, että tykkään nähdä maailmaa. Mutta valitettavasti se ei ole se kestävä tie. Et meidän pitäisi pystyä muuttamaan tämä meidän elämäntapa siihen, että me löydettäisiin se rikkaus siitä läheltä, siitä lähiyhteisöstä, siitä lähimetsästä. Pidettäisiin siitä huoli, pidettäisiin toisistamme huoli. Ja sitten se olisi ekstraa se, että jos me päästään joskus käymään jossain. Että se ei olisi itse tarkoitus ja se mihin kaikin voimin ja kaikella tällä luonnonvarojen käytöllä sitten pyritään. Et valtavan iso asia ja ihan äärimmäisen haastava, varmasti yksi niitä haastavimpia asioita tässä kaikessa, että kaikki tietää, mitä se kestävyys edellyttää. Se edellyttää just sitä tietyllä tavalla pienempää elämää ja ennen kaikkea luopumista. Et se luopumisenhan pitäisi tapahtua vapaaehtoisesti, ei kriisien kautta, mutta nythän tässä nähdään jo, että mitä ilmastossa tapahtuu, kun me ei vapaaehtoisesti olla valmiita luopumaan. Niin sitten tulee se pakko sieltä eteen, että edelleenkin tämä on mahdollisuuksien maailma ja mahdollisuuksien elämää, että me voidaan päättää nyt luopua, elää kestävämmin. Tai sitten meidät pakotetaan luopumaan. Et jos katsoo, että päivän tasaan lähellä velin olosuhteet, lämpötilat on muuttumassa hiilipohjaiselle elämälle täysin sietämättömiksi, jos lämpötilat huitelee 60. Katsoo, miten paljon ihmisiä asuu sillä alueella. Et kyllähän se tämä idylli, mikä meillä täällä on, on vakavasti uhattuna sen kansainvaelluksen edessä, mikä tänne on oikeasti tulossa. Että isossa mittakaavassa niin on isoja haasteita, mutta tulevaisuudessahan se voi olla, että meidän on helpompi nähdä tämä Suomikin hienona maana, koska täällä on ne elinolosuhteet kelvolliset. No ne tänä kesänä jo ollut Etelä-Euroopassa epäinhimilliset, meillä mahtava kesä. Meillä esimerkiksi tämä kasvukausi on ollut ihan loistava, meillä on tulossa hyvä viljasato ja kävin viikko sitten tuolla Kukkaranmäen luomumaatilalla, jossa on loistava esimerkki kiertotaloudesta, kun lanta kiertää laitumien ravinteeksi ja viljapeltojen ravinteeksi ja sinne ei tarvita mitään tuota kemiallisia torjunta-aineita eikä lannoitteita, niin tämä on myös mahdollisuus, mutta valitettavasti isolle osalle maapalloa se sitä ei ole. Mutta meidän suomalaisten on kenties helpompi sitten tulevaisuudessa nähdä, että myöletään myös tulevaisuuden kannalta hienossa maassa, jossa on ennen kaikkea se tulevaisuuden kulta, eli ne makean veden varannot, koska siitä tulee tulevaisuudessa oikeasti iso pulaa. Kyllä. Nyt mentiin aika syvään. No joo, ja haluttaa tämä, että mä arvasin, että kun me päästään juttelemaan, niin se siitä rakennusviitekehyksestä menee sitten siihen, että näin me pelastetaan maailma ja näin. Ja näinkin pelastetaan maailma. Joo, mutta tämä liittyy tähän työhön. Onkin rakentaja, niin pitää puhua koko yhteiskunnasta, pitää puhua kuitenkin ihmisten hyvinvoinnista ja tämä on kokonaisuus, että maailmaa tässä pelastetaan. Just näin, ja sama homma myös toisinpäin, että vaikka puhun ihmisen hyvinvoinnista, niin sitten on alkava huomioida väkisinkin sitä, että missä me asutaan, mitä me syödään, miten se maaperä voi siellä, miten ne vedet, mitä me juodaan siellä, minkälaisia ihmiskontakteja. Et kun se on, kaikki on liitoksissa kaikkeen, niin sen takia mun mielestä tosi kyllä
avartavaa keskustelua teikäläisen kanssa. Jotenkin ehkä tuosta, mitä äsken säkin sanoit, niin jos me nähtäisiin, jos palaan siihen, että miten vaikea, mäkin työn kautta tiedän se, että parikymmentä vuotta on enemmän ja vähemmän ollut liikuntajuttuja, on valmennusjuttuja ja sun muuta, niin miten vaikeaa se ihmisten totuttujen tapojen muuttaminen on. Ja se on täysin mahdotonta pakottamalla, mun kokemuksen mukaan näissä jutuissa, mitä mä oon tehnyt. Että se aina on sitten loppupeleissä tullut sieltä sisältä se halu, että hei, nyt mä haluan tehdä jonkun muutoksen tähän elämään, että nyt joku ei toimi. Niin sitten jos miettii sitä, että jos me saataisiin se ajattelu muuttuun siihen, että kuin rikas maa meillä oikeasti on, että se ei tuu välttämättä se rikkaus siitä, että ollaanko me nyt matikkatesteissä niin kuin ykkösenä. En mä väheksy sitäkään, sillekin on paikkansa, mutta jotenkin se, että ne asiat, mitä tällä hetkellä on ehkä vähän unohdettu, että miten uskomattoman upeaa se on, että mäkin olen voinut mennä tuohon lähimettään ja kerätä pakastimen täyteen mustikkaa. Täysin ilmaiseksi, täysin alkuperäisessä muodossa olevaa marjaa, joka on tyyli maailman terveellisimpiä marjoja. Että se, että meillä on niin paljon hyvää tässä ympärillä, mitä me ei välttämättä huomata. Ja sitten jotenkin tuntuu, että kaikki tuollaiset teemat, on se sitten rakentaminen tai mikä tahansa, että me, koska me ollaan pieni maa täällä vähän eristyksessä tietystä näkökulmasta, niin siinä on myös se meidän potentiaali ja mahdollisuudet. Että mitä jos me oltaisikin se maailman johtava maa, tälleen niin kuin vähän mahtipontisesti sanottua, mutta ennen kaikkea semmoisessa luonnonmukaisessa elämässä. Ja ennen kaikkea siitäkin syystä, että meillä on edelleen niitä perinteitä. Meillä on edelleen kalastajia, meillä on edelleen metsästäjiä. Kaikki, ei nyt kaikki, mutta tosi moni käy marjastamassa, sienestämässä, uimassa, luonnon vesissä, käytetään villivihanneksia. Tässä on tosi paljon elementtejä. Ja sitten mä voisin kuvitella, korjaus on väärässä, että luonnonmukainen rakentaminen voisi tarkoittaa esimerkiksi just saveen savirakennuksia, puun järkevää käyttöä ja just se, että siinä on se kierto mukana, niin tuleeko jotain muuta tuohon mieleen? Sanohan nyt, mistä aloitan. Aloitan siitä, on siitä maailman johtavasta. Se oli hirveän hyvä näkökulma. Aloitetaan siitä maailman johtavasta. Että kun meihän on ymmärrettävä, että me ollaan monessa asiassa ja niin kuin maailman johtavia. Ei se ole sattumaa, että me ollaan maailman onnellisin kanssa ja meillä on edelleen puhtaan luonto. Se on vaatinut systemaattisia toimia. Se on vaatinut sen arvopohjan, jolle tämä maa on rakennettu. Että me puhdistetaan meidän vedet ja me edellytetään meidän teollisuuslaitoksilta mahdollisimman vähäpäästöisyyttä. Se on vuosikymmenen kehityksen tulos ja samaa me ollaan tehty meidän rakennetussa ympäristössä. Eli meillä on, jos katsoo puhtaasti niin kuin tavoitetason kautta, niin meillä on maailman toiseksi energiatehokkaimmat uudet rakennukset. Ainoastaan Virossa on energiatehokkaimmat. Jos katsoo meidän työolosuhteita. Katsoo, vaikka rakennusalalla on aina pakko nostaa tämä talouden edustajana harmaan talouden torjunta, jossa meillä on maailman tehokkaan torjuntajärjestelmä, eli maailman paras. Et rakennetussa ympäristössä usein unohtuu se, että me unohdetaan vertailla itseämme kansainvälisesti. Ja äsken puhuttiin sitä matkailusta, niin kyllähän me jokainen, joka on ulkomailla matkailun, niin huomaa, että ei välttämättä ne ikkunat eikä ne ovet ole niin laadukkaita kuin täällä meillä. Se on meidän rakennustuoteteollisuudelle ongelma, koska me ei voida viedä noita meidän ovia ja ikkunoita mihinkään, kun ne on liian hyvät. Melkein joka paikkaan maailmassa. Että sinne kelpaa paljon huonompi, eli halvempi. Aivan. Ja me ollaan, nyt kun vaikka EU kehittää rakennettu ympäristön sääntelyä, koska se ympäristötavoitteet on EU:llakin ihan keskiössä ja rakennetussa ympäristössä syntyy iso osa meidän päästöistä, niin nyt meinaa olla sitten se ongelma, että kaikkien maiden täytyisi laskea sitä päästötasoaan, tehdä saman suuruisia tiukennuksia. Mutta kun hei, me ollaan tehty jo menneenä vuosikymmenenä, me ollaan se mallioppilas, me ollaan se, mistä voitaisiin katsoa esimerkkiä näissä edellä mainitussa asioissa, niin harmaan talouden torjunnassa, energiatehokkuudessa, kuin myös siinä kiertotaloudessa. Että kyllä meillä myös se kierrätys, siinä on toki paljon parannettavaa ja pitääkin parantaa, mutta siinäkin meillä on loistava jätehuolto tässä maassa, niin kulkemalla katsoa, että vaikka sielläkin, missä sinäkin olet reissannut, että miten huonolla perällä se on, niin enemmän meidän pitäisi röyhistää rintaa ja oikeasti nähdä se, mitä me oikeasti ollaan. Ja nimenomaan onhan suomalainen luomu, onhan suomalainen luonto, onhan se brändi. Tänne tulee ne turistit hiljaisuutta katsomaan, haistelemaan tätä puhdasta ilmaa ja
katsomaan tätä, että miten hienosti meillä täällä on asiat. Ja kun me vaan itse ymmärrettäisiin se, että edelleenkin kun me nähtäisiin lähelle, se vaatii sen meidän arvopohjan muutoksen ja semmoisen tietyn ylpeyden, mikä vaikka tuota, no, eilisen susijengin MM-kisoihin menon myötä, niin varmasti se kansallistunne vahvistuu. Ja toivottavasti vahvistuu silleen terveellä tavalla, että ruvetaan arvostamaan tätä näin. Ja sitten se tarkoittaa myös sitä, että me ehkä niin paljon reissuta, vaan me nähdään se lähimetsän hienous ja katsotaan se kotimaan matkailu, niin kuin ollaan nyt korona-aikaan hyödynnetty. Ja moni on löytänyt, että hei, meillä on ihan valtava upea maa. Ja niin meillä on yksi maailman hienompia maita. Me keskustellaan tässä siitä, että miten me saadaan pidettyä se sellaisena, että se kulutus, rakentaminen ei sitä kuluta. Ja sitten me käydään arvokeskustelua, että miten me saadaan ne arvot sellaiseksi, että se tukee sitä yksilön hyvinvointia ja sitten se yhteisön hyvinvointia. Ja me tehdään sellaisia valintoja, jotka turvaa meidän lapsien ja lapsenlapsien tulevaisuuden, koska siksi myökin tätä työtä tehdään, että se tulevaisuus olisi paremmin. Kyllä, ja just tuohon lisäyksen, että yksilön, yhteisön ja sen ympäristön, koska sitten saa se ympäristö määrittää hyvin vahvasti sen, että kuinka hyvin se yhteisö ja sitä kautta se yksilö voi siellä voida. Jotenkin se on ehkä se itsellä se viime vuosien isoin oppi, että sä et millään tavalla oikein pysty erkaannuttamaan niitä. Sä voit yrittää, ja meidän ehkä tämä länsimaalainen rationaalinen mieli, joka tykkää silleen pilkkoa asioita aina yksittäisiin molekyyliin ja sitten katsoa sitä joka ikisestä kulmasta ja ymmärtää sillä tavalla ihan valtavasti, mutta helposti sitten ehkä se kokonaisuus ja se iso kuva häviää sieltä. Et no itse asiassa tämä molekyyli vaikuttaa näihin 1000 molekyyliin, jotka vaikuttaa koko tähän loputtomaan maapalloon, mikä on tässä. Että se jotenkin tuntuu, että se on vähän haasteellista nähdä se, että kuin yhteydessä, kuin linkissä me, yhteisö, ympäristö ja miten tärkeää on kaikkia niitä tukea. Koska jos siellä yksi vaikka alkaa voimaan huonosti, niin sitten se helposti rapistuttaa näitä muita elementtejä myös. Ja sitten taas toisinpäin, että jos me saadaan lisättyä jonkun elementin hyvinvointia, nyt vaikka sen ympäristön, niin kuinka paljon se tuo sinne erilaista elämää. Ihan siis kasvien, sienien, eläinten, kaikkien muodossa. Eli se niin kuin monimuotoisuus lisääntyy, se elämä lisääntyy ihan kirjaimellisesti. Ja sitten taas, että miten se rikastuttaa sitä aistikokemusta ihmiselle, joka asuu siellä. Se on hyvin erilainen kokemus mennä semmoiseen talousmetsään, joka on periaatteessa peltometsä. Eli se on niin kuin semmoista niin kuin istutettua yhden lajin puuta. Tai sitten mennä kattoon jotain yhtä peltoa, missä on niin kuin periaatteessa yhtä kasvia todella isoja määriä. Missä sä löydät luonnossa sellaista? Ei siellä ole. Se on aina, että se on monimuotoisuus sananakin viittaa siellä, että siellä on monta lajia, jotka elää yhdessä. Ne ei elä erillisenä, vaan ne elää yhdessä ja siitä muodostuu se kokonaisuus. Ja siinä musta tuntuu, että me ei oikein ymmärretä sitä vielä, että kun me mennään ja laitetaan nyt vaikka se yksi kasvi. Ja sitten kun siellä on yksi kasvi, niin sieltä usein puuttuu ne puolustavat tekijät, jotka pitäisi vaikka ne sitä kasvia syövät lajit loitolla, jotka sitten tulee tavallaan tuholaisiksi sinne. Että musta tuntuu, että me aina otetaan joku yksi elementti vaan käsittelyyn ja sitten me unohdetaan, että mitä muuta sinne ympärillä olisi, jotka tukisi sitä. Ja tämä on ehkä se haaste, musta tuntuu, että koko tässäkin keskustelussa, että ei se ole pelkästään, vaikka siis jälleen kerran haluan painottaa sitä, että en mä tiedä rakentamisesta mitään. En yhtikäs mitään, muuta kuin sen, mitä tässä tyyliin kuulen, mutta jos mä jotenkin itse yrittäisin tätä yhteiskuntaa hahmottaa, niin kyllä mä sanoisin, että se on hyvin vahvasti silleen lyhyen aikavälin tuottoon keskittyvä, rationaalinen ja reduktiivinen, että se eristää asia, mutta unohtaa kokonaisuuden. No, siinä ollaan ihan samaa mieltä. Ja sinun rohkeutta on käydä tätä keskustelua, ottaa minut tuosta ihan extempore käymään tätä keskustelua yhteiskunnan näkökulmasta. Ja niin hienosti sanotat sitä, että mihinkä se sinunkin ymmärrys on koko ajan kasvanut. Ja koko ajan, kun sinun merkitys ja tämä työ, mitä olet tehnyt jo vuosikymmenen ylikin, niin kun se koko ajan kasvaa ja laajenee ja se verkosto, niin tämä keskustelu, mitä me käydään, väkisinkin tulee siihen. Ja sinuakin arvostellaan sitten myös sen yhteiskunnan kannalta, että miten sinä palvelet yhteiskuntaa, miten kiinni sinä olet siinä yhteiskunnassa, vai huuteletko sinä vain omasta kuplasta käsin. Ja tämä keskustelu osoittaa sitä, että ei, kun sinä mietit sitä kokonaisuutta, ja koska sinä olet ihan oikeassa siinä yhteiskunnan kehityskohdissa, että miten pyrin välttämään politiikan puhumista, mutta jos jotain puhun politiikassa, niin puhun sen moniäänisyyden puolesta. Minä uskon tähän monipuoluejärjestelmään ja siihen,
että hallituspohjat vaihtuu ja me tarvitaan kehittämiseen ne kaikki äänet. Ja me tarvittaisiin vielä enemmän sellaista kansalaisaktiivisuutta, että kaikkien näkemykset tulisi. Koska sillä tavalla, että ne kaikkien näkemykset tulee, niin syntyy just se rikas kasvupohja, jota kuvasit luonnossa. Et siellä on aina ne eri kasvit ja ne toimii hienosti yhteen. Ja me aletaan vasta hahmottamaan sitä, että miten tämä biodiversiteetti, niin miten se keskinäisesti rakentuu. Ja ymmärretään, että se on aina äärimmäisen monimutkainen kokonaisuus. Et tuo, mitä sanoit, että se on semmoinen rationaalinen ja yhteen asiaan keskittyvä, ei kokonaisuuksia hahmottava, niin se johtaa semmoiseen eriytymiseen, joka on taas sitten yksi vaikka politiikassa se keskeisin kehityskohta, että me nähdään tätä eriytymistä ja ääripäätten kasvua tämän hyvinvoinnin keskellä. Kun pitäisi tapahtua toisin, että meillä kuitenkin se hyvinvointi leviää Suomessakin paremmin ja laajemmin kuin koskaan. Meillä on hirveän hyvä yhteiskuntajärjestelmä, mutta siitä huolimatta me ei saavuteta sitä tyytyväisyyttä. Onko se just tuossa, että me ei ymmärretä sitä monimutkaisuutta, ei ymmärretä sitä ainutkertaisuutta, me ei haluta nähdä sitä eriävän äänen tai mielipiteen merkitystä tässä kokonaisuudessa, joka rikastuttaisi sitä keskustelua, vaikka nyt nämä luontoarvot, että kun se vaan on jokaiselle ihmiselle, sen hyvinvoinnille, hyvin keskeinen asia, että se ei löydy se ratkaisu sieltä lääkepurkista, vaan se aina kuitenkin lähtee siitä, että minkälainen yhteys meillä on luontoon ja metsäpohjan ja mullan mikrobeihin. Ei erikseen, vaan yhdessä. Ja muistettaisiin se, että me ollaan jokainen vaan osa tätä kokonaisuutta. Ja niin se rakennusteollisuuskin on osa tätä yhteiskuntaa. Ja myökin ollaan vaan sitä kokonaisuutta palvelemassa, luomassa sitä rakennettua ympäristöä. Ja me halutaan käydä koko ajan tämmöistä laajempaa yhteiskunnallista keskustelua siitä, että mitä meidän kaikkea tulee ottaa huomioon. Että me rakennettaisiin onnellisempia asuinympäristöjä, tyytyväisempiä kansalaisia ja sitä kautta sitä mallikelpoista yhteiskuntaa, jota tullaan ulkomailtakin katsomaan. Että tämä on äärimmäisen hieno keskustelu, koska tämä on se minun tavoite ollutkin, että me puhutaan niistä aidoista asioista, luonnonmukaisista asioista, mutta me otetaan myös se talouden viitekehys, se yhteiskunta, lainsäädäntö, viranomaiset, tilaajat, urakoitsijat, niin kuin rakennusteollisuudessa puhutaan, niin kaikki mukaan tähän keskusteluun ja aletaan nähdä sitä kokonaisuutta, niin tästä avautuu jotain. Jotain sellaista, mitä me ei vielä tiedetä, mitä tästä tulee. Toivottavasti. Ja jotenkin itse fiilistelen myös sitä tosi paljon, että vaikka nytkin monta kertaa itsekin otan semmoisia epäkohtia, että mikä meillä nyt on vikana ja mihin niin kuin olisi hyvä löytää kehitystä, niin samaan hengenvetoon mun mielestä on hyvä aina tärkeä tuodakin se, että miten paljon hyvää tässä jo nyt on ja kuinka paljon. Että taas otetaan se, että mihin me oikeastaan verrataan asioita. Ja nyt jos miettii sitä, että jos me pelkästään katsotaan tätä hetkeä, eli se lyhyt aika, niin me ehkä unohdetaan se, että no hetkinen, että itse asiassa mä oon tosi paljon fiilistellyt viime aikoina, osittain siksi, mitä mä kirjaankin kirjoitan, niin ihan että meillä on toimiva vessajärjestelmä. Huhhuh, miten iso evoluutiohyppy se on ollut tuossa jossain vaiheessa, kun yhtäkkiä ne omat kirjaimellisesti paskat ei olekaan siinä sun takapihalla, vaan ne nätisti hoituu, eikä meistä oikeastaan kukaan edes tiedä mihin. Että me eletään niin uskomattoman yltäkyllästä aikaa myös, että tässä on niin hienouksia, jotka on auttanut meidän ihan vaikka hyvinvointiakin, kun me ei koko ajan siinä sitä juomavettä paskota sinne ja mennä juomaan sitten sitä. Niin me eletään myös siinä yltäkylläisyydessä ja sitä kautta musta tuntuu, että minun kaltaisilla, sinun kaltaisilla, kuulijoiden kaltaisilla on aikaa, mahdollisuutta, varaa, energiaa käydä myös niitä keskusteluita, mitkä epäkohdat tässä ehkä vielä on olemassa. Kyllä. Se ei olisi mahdollista, jos me oltaisiin semmoisessa täysin selviytymismoodissa, että koko ajan olisi vähän sille uhka, että saanko ruokaa, pysynkö hengissä, missä nukun ensi yönä. Mutta nämä on kaikki meille niin tasoteltu, että me ollaan oikeasti, nyt musta on tosi hauskaa ollut jotenkin, aina miettiä sitä, että mä itse asiassa kuulun siihen eliittiin, mitä ihmiset tällä hetkellä tosi paljon kritisoi. Mä oon se maapallon eliitti. Mä en pysty mitenkään enää niin kuin poissulkemaan itseäni siitä yhtälöstä, koska mitä tahansa ruokaa, mitä tahansa musiikkia, mihin tahansa maahan, minkälaisen tahansa kokemuksen mä haluan, se on käsillä. Se on mun mielestä sitäkin puolta hyvä tuoda esille, että myös tässä, että miten jotenkin tärkeää oli, kun sä sanoit aiemmin, että mitä hyvää vaikka suomalaisessa rakentamisessa on, kun helposti vaikka mäkin tuun silleen tietämättömänä, että no sisäilma ja muovi ja home ja niin.
Joo, ihan äärimmäisen haastavassa ympäristössä, että edelleenkin niin hieno koti Tovessa. Minä aloitin kuitenkin peruskouluni ala-asteella kyläkoulussa, jossa oli 80-luvun lopulla vielä ulkovessa. Minä kävin ekana vuonna vielä ulkovessa, sitten meille tehtiin remontti. Se on niin kuin lähellä se minunkin lapsuudessa niin se kokemus siitä, että ja näin, se on jo unohtunut. Siihen nostit ihan äärimmäisen tärkeä esimerkki. Se on muutaman vuosikymmen mennyt, ja nyt se on meillä itsestäänselvyys. Miten paljon se helpottaa meidän elämää. Että tämä on just sitä lähelle näkemistä. Ja siitä joutuu tosiaankin muistuttelemaan, että hei, että meillä on 10 miljoonia kuutioita joka vuosi tätä rakentamista, ja noin 40 000 asuntoa tehdään. Ja sitten jos siellä on joissain niitä ongelmia, niin sitten koko rakentaminen, suomalainen rakentaminen huonolaatuista. Ei se näin ole, vaan se on maailmanluokkaa sekä niin kuin yhteiskunnan kannalta katsottuna, että siellä työskentelevän, että sitten sen asukkaan näkökulmasta. Mutta aina on sitä kehitettävää ja taas se skaalautuminen, että mitä me nähdään. Että sielläkin sinä olet hienosti käyty yhteiskunnasta keskustelua siitä näkökulmasta, että sinä sanoo, että kaikki muut kun sinun tavalla ajattelevat on ihan jotain nollia, vaan sinä hienosti käyt sitä keskustelua, että entäs jos siihen lisättäisiinkin tämän. Ne ei ole mitään pois. On ollut mielenkiintoista käydä keskustelua sinun tulevasta kirjasta, koska siitä tulee aivan timaattia, että siellä on nimenomaan tätä näin, että ei olla kenenkään puolella. Tuodaan asiat niin kuin ne on. Näytetään, että tässä on tämä hyvä, katsokaa miten paljon yhteiskunta on tässä kehittynyt. Että niin kuin vaikka suomalaisen rakentamisen energiatehokkuus, niin tarviiko sitä enää hirveästi tästä niin kuin parantaa? Katsotaan vaan sitä energian tuotantoa, että miten me tuotetaan se lämmitysenergia. Ja näytetään silti sitä kehityssuuntaa, että tässä on sitten kuitenkin tämä asia, että nämä asiat ei keskustele keskenään. Sehän on se ongelma, että on meillä eri laajia asiantuntijoita tässäkin pöydän ympärillä, mutta kun se on siinä yhteistyössä, että jokainen tuo sen oman näkemyksessä, että hei, että tällä tavalla voidaan käydä tätä keskustelua, niin kuin tässä tänään käydään ja sinun tulevassa kirjassakin käydään, niin silloin me nähdään se koko kuva. Ja se koko kuva on usein, kun se on niin työläs, se vaatii noin pitkän matkan, niin kuin sinäkin olet kulkenut, että katsoo sitä ja kompastelee monesta kulmasta ja sitten oivaltaa, että niin kuin tässäkin asiassa, vaikka rakennetussa ympäristössä, on ihan valtavasti eri näkökulmia ja yksilöitä ja tarpeita, jotka täytyy ottaa huomioon, joiden yhteensovittaminen ei onnistu ilman sitä, että me käydään laajaa keskustelua ja kansalaisdemokratia toimii. Ja jokaisella on oikeus valittaa ja jokainen tulee kuulluksi. Ja sitten mennään sen kultaisen keskitien yhdessä päätetyn mukaisesti. Että se on kaikessa tässä, kun itse katsoo lainsäädäntöä, niin eniten siinä ehkä ärsyttää se, jos sitä käydään silleen etukäteen ohjatusti, että ajatellaan, kun käärmettä pysyy, vaikka meidän uusi kaavoitusrakentamislaki, joka on nyt karjuutu, joka on tulossa nyt rakentamislakina, saa nähdä, kerkeekö se tällä hallituskaudella tulemaan, niin siinä oli koko ajan semmoinen olo, että tämä on päätetty, tämä tavoite jo etukäteen. Sen sijaan, että käytä sitä vuoropuhelua, etsittäisiin sieltä valalla olevista loistavista käytännöistä se kultainen keskitie, kehitettäisiin sitä, mitä on aidosti kehitettävä, vaikka se maankäyttö ja kaavoittaminen on yksi suomalaisen yhteiskunnan pullonkauloja, että kansainväliset investoinnit ei mennä löytää tänne, kun meillä on niin hidas maankäytön prosessi. Se täytyykin olla, että me saadaan laadukas kaupunkiympäristö tehtyä, mutta se, että uusi laki oli sinne esittämässä uutta suunnittelutasoa, kun lähtötilanne oli, että sitä olisi pitänyt yksinkertaistaa, niin tämä ei saa olla se, miten me käydään tätä keskustelua, vaan moniäänisesti kaikki kuulen, vaikka se on tosi työlästä ja hidastakin, mutta niin se on vaan käytävä ja sitten mentävä sen mukaan eteenpäin, että ei semmoinen laput silmillä puskeminen, mihin me miehet saatetaan joskus oma elämämme kehittämisessä syyllistyä, niin ei se päde tässä yhteiskunnassa, vaan kaikki äänet kuuluviin. Hmm. Mitä sitten yksilötasolla, mitä ihmiset voi huomioida tähän niin kuin rakennusviitekehykseen, vai onko se enemmän sitten, että se on isojen yritysten ja hallinnon sun muiden leipiä, vaan voiko jo yksilö jotenkin miettiä tätä asiaa eteenpäin? Voi miettiä ja pitääkin miettiä, mutta minä lähtisin enemmän miettimään sitä niin kuin vaikka rakennusteollisuuden näkökulmasta, eli rakennusteollisuuden yksi keskeinen kehityskohta, mihin ollaan menossakin, on se
niin kuin palvelukeskeisyys ja palvelubisnekseksi mukautuminen siitä teknisestä toteuttamisesta, että meillä on tietty raami ja tietyt suunnitelmat ja mennään tällä näin siihen, että me oikeasti palvellaan ihmisiä, asiakkaita. Me käydään vaikka tätä niin kuin kaupunkisuunnittelun kanssa tätä keskustelua, mitä käydäänkin loistavasti esimerkiksi tuolla Kuopion suunnalla ja Joensuun suunnalla, missä on töissä itse, niin aivan erinomaista keskustelua, mistä koko maa voisi ottaa, tai viranomaistoiminta, että miten rakennusvalvonnat toimii, niin koko maa voisi ottaa malliin. Muututaan semmoiseksi palvelevammaksi, kuuntelevammaksi, kerätään sitä palautetta, reagoidaan siihen, otetaan ihmiset mukaan. Me palkittiin just Itä-Suomen parhaana rakennusalan yhteistyöhankkeena Ristaveden lähipalvelukeskus, jossa 8 eri loppukäyttäjää oli kaikki hyvin kuunneltu, otettu mukaan siihen suunnitteluprosessiin, ja nyt siellä on äärimmäisen tyytyväistä rehtoria, ja toimittajakin, kun soitti minulle siitä palkinnosta, niin antoi hyvää palautetta. Hänellä on todellakin tullut paikkakuntalaisena sellainen olo, että nyt heille rakennetaan lähipalvelukeskusta, ja se jo kertoo se nimikin, että se ei ole enää koulu, vaan se on lähipalvelukeskus. Että tässä on se malli, miten niin kuin alan täytyy kehittyä. Ja sitten se, mitä siihen vastaukseen siihen kysymykseen, niin sitten me tarvitaan kansalaisilta sitä aktiivisuutta. Me tarvitaan yksilötasolla uskoa siihen, että me pystytään vaikuttamaan asioihin. Meidän täytyy äänestää vaaleissa, että me ymmärretään, että kaikki ääni on ihan yhtä tärkeä. Meillä on ihan yhtä monta ääntä kuin kaikilla muillakin kansalaisilla. Että jokaisen on tehtävä se osaansa. Että sitähän me keskustellaan tässä näin, että jokaisen paikka tässä yhteiskunnassa tulisi jotenkin näkyväksi ja kukaan ei syrjäytyisi, jokainen löytäisi sen paikkansa. Toki se vaatii sitä omaa aktiivisuutta, johon me yritetään, ja mekin yritän tässä kannustaa vastauksena tuohon kysymykseen, että kyllä me todellakin voidaan vaikuttaa ja halutaan rakentaa ihmisille sellaisia asuntoja ja rakennuksia, joita ne oikeasti haluaa, kun vaan se niin kuin maksaja löytyy, että tämä suomalainen rakentaminen on totta kai kallista, koska tämä on niin tiukasti säänneltyä ja edelleenkin kestää sen kansainvälisen vertailun. Tätä ei helposti pysty tekemään, mutta se tarkoittaa sitä, että aina se lopputuote on kuitenkin kansainvälisen vertailun kestävä. Että tämmöinen ihan kohtalaisen lyhyt sepostus taas tähän hienoon yksinkertaiseen kysymykseen. Just hyvä. Jos pikkuhiljaa aletaan lopettelemaan, niin jos mä jotenkin itse tiivistän, että mitä mä kuulen tässä meidän keskustelussa, niin lisää ihmeessä, jos sun mielestä tässä jotain uupuu, mutta ehkä tämmöinen tärkein teema ainakin itselle tuntuu, että miten tärkeä osa rakennus, mä en tiedä mikä olisi oikea termi, mutta kaikki rakentaminen, että miten suorassa linkissä se on meidän hyvinvointiin, siihen ympäristön käyttöön ja myös siihen, että miten yhteisöä rakennetaan. Ja jotenkin iso semmoinen oivallus, mikä ehkä itsellä nyt tässä on just, että tähän rakentamiseenkin on hyvä tuoda siitä niin kuin suoraviivaisesta ajattelusta enemmän sitä kiertoa, että miten me saadaan tästä silleen, että se ei vaan mene roskiin, vaan sitten uusiokäyttöön ja kokonaisuus, että hyödynnetään kaikki jo se, mitä nytkin on olemassa, ettei kaikkea vaan matalaksi ja uutta kehiin ja matalaksi ja uutta kehiin. Ja sitten ehkä just toi vielä, että uskallettaisiin käydä keskusteluja, uskallettaisiin tulla näkyväksi erilaistenkin teemojen ja ajatusten kanssa. Uskalletaan ehkä jopa haastaa vallalla olevia rakenteita sen vuoksi, että jos ne ei toimi. Että uskalletaan tuoda sitä näkemystä siihen, että miten sitä saadaan vieläkin parannettua. Kunnioitetaan toki niitä hyviä asioita, mitä nyt on jo rakennettu ja mihin se pohjaa. Mutta silti uskalletaan katsoa myös siihen, että me voidaan olla oikeasti jonkun asian, ehkä jopa kokonaisen liikkeen edelläkävijöitä, jotka inspiroi koko maailmaa parempaan muutokseen. Vitsi, miten hienosti. Hienosti piirtelit taas laajat kaarrokset. Just näin. Tästähän me ollaan käyty keskustelua ja tätähän tämä on. Että hieno esimerkki just tuosta noin niin keskustelun muodossa. Että minusta me ollaan saavutettu jotain just tuosta. No, että se, niin kuin jos lukujen valossa puhuu, niin ihminen viettää 95% rakennetussa ympäristössä ajastaan. Et se on ihan valtava se prosentti. Et meitä, jotka viettää monia öitä tuolla teltassa vuodessa, niin meitä on aika vähän. Ja sitten se luonnossa vietetty aika, niin se on kuitenkin, että jos niin kuin harvassa on noin kovat prosentit, niin todellakin tästä on käytävä keskustelu. Se on nostettava siihen arvoon arvaamattomaan, missä se on. Että todellakin meidän sisäilmaolosuhteilla on tosi iso merkitys, mutta siellä vaikuttaa se taas meidän hyvinvoinnin kokonaisuus, että ei sitäkään pidä unohtaa, että
se on aina otettava mukaan tähän keskusteluun. Että sitä me ollaan kyllä, tämä on ollut toivottavasti, että tämä keskustelu jatkuu, koska tällaista keskustelua todella tarvitaan lisää. Tämä on todella hieno avaus, niin kuin missä yhdistyy eri yhteiskunnan osa-alueet. Että vaikka tämä valmiiksi tuleekaan ja kaarrokset on niin laaja, että siellä ihme, jos joku on niin kuin pysynyt vielä mukana. Että miten... Eikä se ole se tarkoituskaan, vaan enemmänkin just, että käydään, niin mahdollistetaan ja sitten tämä, niin kuin sanoit, että se voi rakentua jatkossa. Juuri näin. Ei tämä valmiiksi tule, kun vain muutos on pysyvä. Ja me ollaan osa sitä muutosta, halutaan olla siinä muutoksessa näkyvinä elementteinä, olla sitä tekemässä, käymässä sitä keskustelua ja myöntämässä se, että hei, keskihän tässä ollaan ja ollaan valmiita siihen muutokseen. Että jos tässä jonkun pitää muuttua, niin meihän tässä pitää muuttua, jos me yritetään näyttää mallia, että hei, miehisyys voisi kasvaa tuohon suuntaan ja rakennusalan edustajakin voi puhua rakkaudesta ja sekin voit puhua yhteiskunnasta ja sen kehittämisestä. Että niin tämä on hienoa liikettä. Kiitos tästä. Kiitos tästä ja tälleen niin kuin vielä viimeinen kysymys, että niin kuin sä oot kuitenkin rakkauden rakennusinsinööri, niin pakko kysyä viimeiseksi, että miten saa niin jäätävän aerobisen kunnon ja niin hyvät pakarat kuin sulla on, niin mä menen tolle puolelle, niin sä voit vastata vielä tähän kysymykseen. Sillä, että ymmärtää se ihmisyyden fyysisen tason merkityksen omaan hyvinvointiin, että liikkuu monipuolisesti, jokainen tarvii kolmea, tarvii sen aerobisen liikunnan, tarvii sen lihaskuntoharjoittelun, tarvii sen joogan, pilateksen, syvien vatsalihaksien kasvatukseen, että se on se kokonaisuus siinäkin, että kun tekee monipuolisesti liikuntaa ja pitää sen ravinnon siinä mukana, niin se tulee niin kuin automaattisesti, koska se on osa sitä virtausta, koska mehän halutaan voida hyvin, mutta mikä meitä estää voimasta hyvin, niin siitä me jatketaan sitä keskustelua ja siksi me postataan niin ahkerasti ja käydään tätä keskustelua siihen rakkauteen kasvun vaikeudesta, koska sehän se siellä taustalla on, mutta meillä on jokaisella siihen mahdollisuus, ja tämä on tämänkin päivän hieno mahdollisuus kasvaa taas sitä omaa hyvinvointia kohti. Ihan mieltä. Rakkauden rakennusinsinööri, iso kiitos teille. Kiitos teille. Spontaania heittäytymistä. Jatketaan iso kiitos tästä. Ja kaikkea hyvää rakkautta kaikille. Iso kiitos. Kiitti. Morjens. Moi. Yes, no,